Hoi, jälleen täältä Teknavin podcast-studiosta. Oikein mukavaa huomenta, päivää tai iltaa, milloin sitten eksytkin tähän studiopäivään. Tervetuloa kuitenkin mukaan. Mutta tänään tulee jakso, jota olette varmasti odottaneet vesikielellä, nimittäin pureudumme 70-lukuun ja niihin aikoihin, jolloin nafta haisi ja naiset kiljuivat. Vai kuinka, Markku Aleen? Juuri näin. Se oli hyvin sanottu. Mitä muistoja 70-luku tuo mieleen? Hirveä yritys päällä päästä maailmalle ammattilaiseksi. Niin, puhut nyt ralliajamisesta. Kyllä. Hyvä. Kaikessa. Mutta varmaan hyvinkin rakkaita muistoja. Erittäin. Kyllä. Joo. Ja tänään todellakin pureudutaan 70-lukuun, mutta ennen kuin menemme tuohon aikaan, niin missä tilassa tämä sun ralliura oli siinä 60-70-luvun taitteessa? Sulla oli kuitenkin tämmöistä kotimaisten rallien voittoja siinä 69-71 välisenä aikana. Mä luulen, että en mä ollut voittanut oikein yhtään mitään muuta kuin juniorikupi. Okei. 69 heti kun mä aloitin. Ja sen jälkeen sitten Suomen hankirallia ja tämmöisiä voitettiin olisiko jo 70-luvun lopulla Mirafiorilla, että Volvolla oltiin 2.–3. sijaa ja voitettiin jotain pikkuralleja, mutta kuitenkin niin voitot alkoi maistua siinä puolesvälissä 70-lukua. No hetken kuluttua olemme niissä voitokkaissa tunnelmissa, mutta kun sun näitä ajopelejä katsoo, sulla on 69 vuonna, sulla on ollut Renault 8 Gordini. Kyllä. Sunbeam Imp. Kyllä. Kuulostako tutulta? Kyllä. Sitten alkoi tulla Sunbeam 900, mutta sitten oli Opeleita, RK ja Kadettia. Kyllä. Huiman näköisiä pelejä. Yhtään muuten Opelia ja Kadettia muuten, se pitäisi testata muuten, kun jostain löytyisi sun vanha. Niin. Mutta sitten vuonna 1971 sopimus Volvon kanssa. Kyllä. Miten se tapahtui? Mulla oli Opelin kanssa myös sopimus, että mulla oli, siihen aikaan oli Pentti Airikkala, joka ajoi myös itseni. Pentistä tuli GM Suomen tallipäällikkö ja se antoi mulle yhden Opelin. Oho. Rallikadetti ja sillä mä ajoin sitten vuoden, mutta se minkä Pentti sitten antoi mulle, niin se ei kaatunut. Mun oma auto kaatui ja se mun loppui ralli 6 kuukaudeksi. Mulla ei ole rahaa. Mutta kuitenkin niin sitten siitä mentiin nopeasti eteenpäin Opelilla ja sitten tulikin Volvo. Kari Grönberg soitti, että tuutko Volvolle? No se on totta kai. Ja sitten mikä siellä oli bonuksena isona, oli Mikkola Hannu oli tallikaverina. Se oli hyvä mittari siihen hommaan, että missä mennään. Kokemus ja lupaava nuori junnu. Just näin. No läpimurto tapahtui sulla vuonna 1972, se oikea läpimurto. Ja tämä seuraava työkalu oli sulla sun alla. Kato! Se on siinä. Mitäs sanot? Siinä on, hei, nuoruus palaa. Siinä se nyt on. Volvo 142 vuosimallia 1971. 2-litrainen ja 4-sylinterinen takaveto Volvo, joka tuotti aikoinaan jopa 165 hevosvoiman tehot. Tällä kyseisellä yksilöllä Aleen kilpaili kauden 72. Auton alkuperäisestä tekniikasta ei ole mitään jäljellä, koska vuosien saatossa moottori- ja vaihdelaatikkorikkoja oli useita. Upeaan kuntoon entisöidyllä AFP4 on suuri tunnearvo Markun historiassa. Mut Markku, siis tällähän sä löit itses läpi tällä 142 aikoinaan. Niin. Tää oli ehkä niistä, mitä ajettiin parhaat tulokset. Menestyksekkäin. Kyllä. Ja sä ajoit sinä vuonna tällä suurajoissa 3. ja pääsit vielä R-aseenkin. Joo, näin on. Se oli eka R-ase mulla. Sieltä lähdettiin maailmalle. Et Volvohan oli Suomessa, meillä oli iso tiimi, että meillä oli Mikkola Hannu, sitten oli Eeva Heinosta, Soutulahden Eero, kaikki meillä oli todella hurja, myös tämmöinen junioritiimi. Ja Kari Grönberg oli tallipäällikkö, joka oli aivan mieletön kaveri, puskee nuori eteenpäin. Ja sitten kun Hannu tuli tiimiin, niin Hannuhan oli kaikille mittari nopeudessa. Niin, koska Hannu oli jo voittanut paljon ralleja ja kaikki. Sehän oli mulle paras tallikaveri. Mun täytyy aina olla nopeampi kuin Hannu ja siitä se sitten meikäläinen lähti sanotaan vähän kehittymään. Tämän yksilön vuoden 1972 historiaan kuuluu muun muassa 4 kotimaan rallin yleiskilpailun voitot sekä tuo jo mainittu Jyväskylän suurajojen 3. sija. Volvo sopi Markun käteen täydellisesti. Mä käsittelin sitä pehmeästi. Niin, mutta mikä tässä autossa oli semmoinen? Ajettavuus aivan mieletön. Tämähän on iso auto ralliin. Että ei tää ollut missään pienemmästä päästä, mutta Volvo oli 70-luvun alussa oli tosi kova rallilaite.
Kuka sulla silloin oli, sulla ei ollut Kivimäen Ilkka-kartta? Ei, vaan Juhani Toivonen, joka lukee tuolla. Jussin kanssa mentiin 4 vuotta yhdessä. No onko meillä nyt joku mahdollisuus pikkuinen kiekka tässä? No voidaan panna vähän Weberit poksumaan. Joo, tulille. Joo, tulille. Päästään taas aitoihin ääniin. Soundeihin. Onhan tämä melkoinen aikakone, kun sisään istahtaa. Jotain niin aitoa ja alkuperäistä. Rallimaailman ensimmäisiltä ammattilaisvuosikymmeniltä. Muistot on hienot tästä autosta. Onks kotoinen olo? Tääkin kun mä katson näitä kelloja ja kaikki, niin... Onks nähän alkuperäisiä tässä ollut? Mä luulen näin, että kaikkihan on. Ja tää kierrumittari on mun mielestä mun aikana, jotta silloin kun mä ajoin tällä autolla, niin tää oli tässä näin. 50 vuotta. Tulille! Yritetään ensin saada toi numero 1 päälle, hei. No niin, löydätkö pykälää enää? Eipä. Tää on jäätynyt tää talo. Siinäpä sitä oli liukastelua. Siinä sitä oli jo hienoa historiaa. Voi että, joo, 72 oli se läpimurto. Miltä se muuten nuoresta miehestä tuntui, kun ties, että pääsee vähän jo haastamaan maailman kärkikuljettajia? Volvon aikaan se oli vielä sellaista, että silloin mä yritin maailmalle ja kaikki tämmöinen, että se oli suuri haave. Ja sitten se aukesi siitä 73 vai 4, kun mä pääsin sitten Volvon jälkeen, mentiin Fordille ja Fiatille ja kaikki, niin siitä se maailma sitten aukesi. Mutta Volvo-aikana, niin kuin sä sanoit, että tuossa oli Hannu Mikkolaa ja Eeva Heinosta ja Soutulahden Eero samaan aikaan. Mutta sitten tallipäällikkö Kari Grönberg, kukas kaveri Kari oli? Kari oli sellainen, joka oli Volvolla tehnyt oman uransa ja oli jossain vaiheessa oli Mikkola Hannun kartalukija myös. Ai, että Kari luki karttaa Hannulle ralleissa ja siitä tuli sitten tallipäällikkö ja fantastinen kaveri. Joo. Minkälainen toi työryhmä siellä sun takana oli? Oliko monta mekaanikkoa? Miten toi homma toimi tuohon aikaan? Siis ne oli ihan normaali mekaanikko, ettei siellä ollut siis niin kuin tällä hetkellä hän on autoilla, kaikilla on tietokoneäijät ja kaikki vaihdelaatikkospesialistit tämmöiset, niin se oli rasvapukille ja katsottiin mitä on syönyt auto ja kaikki, että ei ole mitään erikoismekaanikkoja ole käytetty. No ei varmaan, ei. 60-luvun lopussa Volvo oli muuten toiseksi suurin automerkki Suomessa ja nousi sitten markkinaykköseksi vuonna 1971, eli just näihin aikoihin. Ja mikäs oli tuon vuosikymmenen myydyin auto Suomessa? Olisiko Datsun Nissan? Ei ollut, oli nimittäin Lada. Oho. Se lujaa laatua Lada, saapui Suomeen vuonna 1971. Tuo oli hauskaa, että Lada tuli idästä ja Volvo lännestä, silloin vielä Ruotsista. Näin on. Muistatko Markku, mitä syötiin 70-luvulla? Rallimakkaroita. Ei kovin erikoista kuitenkaan. No ei todellakaan. Hotdogkeja makkaraa. No se on totta, jotain onne päin. Voi hyvänen aika. Mutta meillä on jotain erikoisempaa spesiaalia jälleen kerran sieltä K-City Market Järvenpäästä, joten tässä tulevat seuraavat terveiset. Toivottavasti muutakin kuin pelkkää uunimakkaraa. Niin. No tämmöisenä perheyrityksenä niin mä oon kyllä tosi ylpeä meidän juurista ja siitä, että yrittäjyys on jatkunut jo sukupolvelta toiselle. Perinteet kunnioittaen, mutta kuitenkin uutta rakentaen, niin on helppo luoda tulevaisuutta uusille sukupolville. Näinhän se on, perinteitä kunnioittaen, niin kuin mekin tässä jaksossa. Se on totta. Ja sitten on selleen katettu niin sanotusti Ruotsin ruualla, ja teema on Shibanuma, aito soijakastike. Sitä on nimittäin nyt tässä niin sanotusti Kiinan maailmassa mukana. Ja ruokakoriviesti on siis seuraavanlainen. Käyttämämme ja myymämme Shibanuma soijakastike on ainutlaatuisen makunsa johdosta maailman arvostetuimpia ja perinteikkäimpiä. Shibanuman perheyritys on valmistanut soijakastiketta ja japanilaisia mausteita yli 320 vuoden ajan, 18 sukupolvessa. No niin. Shibanuma teki Raito Susillemme oman kastikesarjan ensimmäistä kertaa historiansa aikana. Okei, huomioitavaa. Ja sitä on tuossa nyt mukana ja joukossa ja siinä on monenlaista riisipetillä ja on kaikkea löytyy. Kasviksia ja on nuudeleita. Siitä sitten taas hetken kuluttua, mutta me jatkamme tiukkaa linjaa. Ja nyt mennään vielä vähän kovempaa, nimittäin päädymme tässä pikkuhiljaa sinne 70-luvun puolivälin paikkeille ja
katsotaanpas tämä seuraava muisto. Nyt on rautaa. Pistää. Hei, kato. Tässä se on voittajapeli. Nyt alkaa olla niin kuin rallivehkeen näköisiä. Joo. Tämä oli mulle erittäin tärkeä auto ja hienot muistot. Silloinhan oli Escortti oli erittäin kilpailukykyinen, Ford Escort ja Opel oli ja mitä niitä autoja siihen aikaan oli, että, jotka jo tuli sitten Fiattiin vastaan ja niistähän oli, tästä oli tehtävä parempi kuin ne, mutta meillä ei ollut niin hyvä moottori kuin Fordilla. Mutta kuitenkin ei huono paketti. Tässä on kuitenkin lasikuitua vähän joka paikassa. Joo, täällä vähän roilereita ja... Niin, kattospoilerit. Kyllä, on takanakin jo, mutta... Joo, tässä oli vähän semmoista katuautofiilistä, että täällä oli hieno mennä vähän kadullekin ajaa. Eikö tää pärjännyt kuitenkin olosuhteissa ja rallissa kuin rallissa? Sanotteko näin, että lumella tää oli vähän liian leveä, mutta... Niin, ja kääntösäde oli erittäin huono, että täällä spinnattiin paljon, mutta... Joo, kyllähän tää toimii joka paikassa, mutta... Siihen aikaan myös, jos se on tänäkin päivänä, niin kilpailu on erittäin kova. Nopeusmittari tässä ei ole. No joo, sitä ei ole, että se oli... se ajettiin kierroslukumittari ja mikä vaihde, niin tuossa oli sellainen lappu ja olihan siinä monta kertaa säätöä, että mitä nopeutta mennään ja tuli välillä ajettu varmaan vähän kovaakin, että... Ihan se yksityiskohta tupakin sytytin ralliautosta. Mä en ole ikinä ennen nähnyt. No helkatti. Varmaan kartanlukija, röökimiehiä. Otetaan pientä maistiaista sitten. Minä odotan oikein innolla tätä Mirafioria ja Alenia yhdessä. Kiitos. Noin. Tässä alkoi niinku pelit jo olla aika soivan näköisiä. Kyllä. Hienoja muistoja. Voi hyvänen aika. Sulla alkoi tästä nyt sitten se pitkäaikainen suhde Fiatin kanssa. 70-luvun puoliväliä juuri. 73 Joo. Ja sitten mikä vuosi oli kun päättyi? Olisiko ollut 8... Niin, no joo, 91. Niin, no tietysti Lancia oli kyllä. mukaan. Joo. Mutta tähän aikaan siis tuo 131, niin se korvasi sen menestyneen Fiat 124-mallin. Kyllä, Spideri. Spideri, joo. Mistä toi nimi, toi Mirafiori tuli? Siis Fiatillahan on iso tehdas, joka on varmaan kilometrin pituinen. Koko tehdasalue, sen paikan nimi on Mirafiori. Se tehdasalue on Torino keskustassa ja sieltä se tuli, että se on niin kuin, silloin perinteet sillä nimellä. Juuri. Ja virallisella nimeltään tämähän taisi olla Fiat 131 Abarth Rally Corsa. Kyllä. Se oli se virallinen. Se oli se virallinen. Mutta se oli huima menestys. Sulla 8 MM-osakilpailuvoittoa, 4 suurajoissa. Oho. Siis Abarthilla vuosi 75-81 välisenä aikana. Ei huono. No kuulostaa ihan siltä, että mies on ollut parhaassa vedossaan. Tulilla. Oliko tämä semmoinen automalli, mikä sulle sopi ihan saman tien näppisi? Aika hyvin sopi, mutta olihan meillä, niin kuin mä tuossa totesin tuossa insertissä, että me oltiin koko ajan vähän Fordin jäljessä moottorissa. Mm-hmm. Että Fiatilla oli hyvä auto, mutta ei ollut niin hyvä moottori kuin Fordilla. Oha, mutta sitä enemmän sotkettiin kaasua. Mikä se menestyksen salaisuus sitten kuitenkin siinä oli? Oliko tämä... Alen. Kuinka vaatimaton hän onkaan. Entäs toi tiimi, eli nyt kun muistelet sen, että kyllähän sä kasvoit sitten jo kuljettajana, tekijänä jo aika lailla, niin sä tuut ihan erilaiseen tiimiin. Fiat, joka oli jo kuitenkin semmoinen päänraivaaja, niin miltä se nyt nuoresta karkkilalais-stadiolaiskundista fiilis tulla tuommoiseen tiimiin? Olihan se hurjaa, kun me mentiin ekan kerran Torinoon ja nähtiin Fiatin tiimiä. Olisiko siellä ollut joku 250-300 henkeä töissä ja pitkä halli ja autoi tuli ja meni sieltä putkelta. Ja se oli niin kuin tehdas, mutta kuitenkin käsityönä tehtiin kaikkia. Ja olihan Abarthilla jo mainetta ennestään, kun ne oli radalla paremminkin ollut hyviä Abarthi. Ja sitten tuli ralliin ja Carlo Abarthi oli tämmöinen pieni Enzo Ferrari. No niin, joo. Sä oot sanonut joskus haastattelussa, että 131 Abarth olisi tarvinnut turboja ja ehkä pikkuparannuksia, niin se olisi ehkä menestynyt vielä 80-luvulla niin vähän pidempäänkin. Joo, näin on. Ei ollut moottoria. Niin just niin kuin sä sanoit. Joo, kyllä. Okei. Mielenkiintoinen. Mutta sitten on vielä yksi klippi, joka liittyy tähän mielenkiintoiseen meidän Abarth-muistoihimme. Nimittäin tämä oli jännä juttu ja tämä tuli täysin puskista meille. Oho. Tämä on niin uskomatonta. Siis, me oltiin nyt Pauloluolta lähdössä nyt pois kohti hotellia
Ja meidät yhtäkkiä vietiin tämmöiseen paikkaan. Nyt siis joku kaveri, joka on joku Markku Alen fani ihan täysin. Nyt piti tulla tekemään ja laittamaan nimikirjoitus johonkin kirjaan. Niin kattokaa nyt tätä touhua, mitä täällä takana on. Oho, haetaan tää, joo. Gabriel on tehnyt replikan mun Jyväskylän ja Hankiralli-autosta. Tää oli mun Suomen auto. Niin kun. Mä ajoin siis MM ja Suomea. Ja Gabriel on tehnyt aivan mielettömän replikan. Ja se on niin kun, täällä on hänen kädenjälkiä. Mun mielestä aivan mieletön. Tässä on oikein tulee 70-luvun loppu, 80-luvun alku mieleen. Tää on aivan. Tää oli tykki. Se hieno, oli sitten, näin. Ja mun mielestä on hienoa, että nuo kaikki Salora ja nuo teippaukset. Totta kai, joo. Se oli meillä, että jos ei me oltaisi Saloraa ja näitä sponsoreita saatu, niin me oltaisiin ikinä ajettu Jyväskylään. Okei. Että me ajettiin niin kuin yksityis. Meillä oli Suomen Fiatin Autonovan auto, plus sitten sponsorit autometsi, että päästiin kilpailuun mukaan. Okei, ja niinhän sulla taisi uranvaihe jossain kohtaa siinä olla, että sulla oli tehdas Fiat ja sitten oli myös ihan yksityisenä. Mutta tollakin sä vetelit voittoa. Niin, tuolla voitettiin. Joo, näin on. Hienot on muistot. Muistatko keitä muita kuljettajia ajoi 131 mallilla vuosien saatossa? Muistatko nimiä? Nimiä. Niin. Salosen Timo. Hyvä! Sitten oli ei suomalainen Walter Röhl oli. Hyvä, kyllä. Täällä pari suomalaista. Ja Lampinen. No Lampinen, Simo oli kaikessa mukana. Joo. Ja eikö Toivosen Henkka käynyt Suomen ohjelmaa jotain? Oliko? No sitäpäs mulla täällä ole. Mutta Mäkisen Timokin ajoi, jopa Leo Kinnunen. Joo, kyllä. Ja Attilio Petteka. Attilio ajoi. Joo, kyllä. Joo. Se oli huikea osa historiaa tuo Fiat-aika, jota minä ainakin muistelen lämmöllä, koska niin kuin Kivimäen Ilkka-jaksossa silloin sanoin, niin minulla oli semmoinen juliste seinällä, missä oli apartti. Ja sä menit nukkumaan sen kanssa. Joo, silmät kiinni ja painajaiset tuli saman tien. Kyllä. Sitten menemmekin yhteen 70-luvun ajopeleistä, joka on vielä katsomatta, ja tämä on sitten jotain hyvinkin ylevää. Tätä päivää olin odottanut. Kaikki ne tarinat, muistot, näkemäni kuvat ja arkistopätkät ovat nyt kuin silmieni edessä. No niin, ja painajaisissa. Päivän yhdestä kaikkien aikojen menestyneimmästä asfalttiohjuksesta. Markku! Aloitetaan täältä. Stratos on oikeastaan sehän mullisti rallimaailmaa. Eikö tämä ole vähän niin kuin ensimmäinen niin kuin rallin oikein suunniteltu? Joo, oli sanotaan, että Renault Alpine ja sitten Stratos tuli sitten sellainen, teki oikein vallankumouksen tänne ralliin ja nehän voitti kaiken, mitä vaan voi voittaa. Mä luulen, että Safari on ainoa, mitä ne ei ehkä voittanut MM, kaikki muut ne veikä. Tämä muodoton, tämä olisi ihan hieno katuautokin, ihan siitä sanotaan, ei mikään ralliauto, vaan katuautonakin vielä kaunis. Minkälainen ajettava tämä on? Sanotaan, asfaltillahan tämä on mieletön. Ja sitten mä sanon näin, että Pirelli kun on lähtenyt tähän mukaan nyt. Rengasshowhun taas niin historiikaatolle. Classic Corsa. Muistatko yhtään niitä, kun tuli tämmöinen peli? Oli vähän siivekettä ja kaikkea. Minkälaista fiilistä se toi rallimaailmaan? Olihan tää ihan mieletöntä. Niillä oli, niin kuin sanotaan, kaikkia halusi voittaa Lancian tai Stratoksen ja Munarin. Valdekoodia, ketä siellä ajoi siihen aikaan. Ja mä ajoin Fiattiin, sama yhtiö oltiin, että taistelu oli verinen, että välillä ei Marokossa saatu pensaa edes Lancia-porukalta. Vaikka oli sama. Kyllä. Ei muuta kuin näytetään katsojillekin, miten se Stratos taittuu asfaltilla. Joo. Voit sä vähän laittaa, pyöritä vähän siinä äänettömänä sitä. Joo, kyllä siinä on näkö ja koko tuossakin laitteessa. Koko on pieni. Ja hyvä, että sä mahdut edes tonne. Kato kuinka rinnakkain ollaan. Tai lähekkäin istutaan. Mutta vuosien 78-81 välisenä aikana niin sä ajoit joitain kisoja Lancia Stratoksilla, mutta miten sä sen mahdollisuuden sitten sait? Mä olin lähdössä Fiatilta pois ja sitten ne sai pidettyä mut tiimissä. Ai jaa. Et mä olin jo testannut vähän muita merkkejä ja sitä mieltä, että Fiat jää ja mä jatkan matkaa toisten kanssa ja siitä se sitten tuli toista. Ne hoisi mulle, mä ajoin varmaan mä voitin Italian ympäriajon ja mitähän kaikki, se oli ratakilpailu. Joo.
Ja sitten Sanremo rallin mä voitin, niin sitten mä ajettiin Eraseita 2 vuotta peräkkäin. Ja Joo. sehän oli hieno auto, vaikka se ei ole enää virallinen tehdastiimi ollut. Et mä ajoin niin kuin sanon tämmöisessä semitiimissä. Oliko sulla vähän, että sä niinku painostit, että No totta sä kai. olit niinku lähes vähän pois ja vähän pitäisi saada sopimukseen lisää Just rahaa? näin, Ja... more money. Toi on aika huikea toi tarina. Sen verran vielä, niin mä olen nyt tästä, mitä nyt ollaan tässä, niin viime viikolla ajoin Stratosta viimeksi. En ollut moneen 10 vuoteen ajanut. Niin joo. Niin olin tuolla San Marinossa Rally Legendissa joo, ja ei enää äijä mahtunut kunnolla Stratokseen, niin ei voitu käyttää kypärää, mentiin headseteillä. Ilkan kanssa? Ilkan kanssa, joo. Älä, miltä se Stratos nyt tuntui taas? Hurja. Et sä toi jälkeen kyllä et ajanutkaan. En, niin, en mä tiedä kauan tuosta oli aikaa, 10 vuotta varmaan. 15 ehkä, No joo, 13. mutta kyllä hei, kauto on pieni, mutta hieno. Ja ne äänet. Soundi on hieno, Dino Ferrari moottori. Just kyllä. näin. Ja soundi on aivan mieletön. Ja onhan kun sä meet Stratoksella, niin jengihän sekoilee. Kyllä. Yleisö on hulluna. Eli siellä oli taas niinku tuhansit tai 10 000 ihmisiä katsomassa. Kyllä oli. Kerros vähän, mikä tämä Rally Legend tapahtuma niin on. Se on tuommoinen, joka on perustettu 01 vuonna, ja mä olin 02 ekan kerran siellä mukana. Se on tämmöinen San Marino, joka on oma valtio, siellä on omat säännöt, että se ei ole niin kuin Italian sääntöjen alla mennä, vaan siellä ajetaan öisin, päivisin, ja se on niin kuin armoton show, ja se on niin kuin vähän niin kuin, ettei siellä oteta niin vakavissaan tätä kilpailemista, paitsi sitten nämä kilpailuluokat, jotka sitten haluaa voittaa sen homman, niin ne tekee sitten sen kovan, mutta niin kuin me ajettiin nyt viikonloppuna, niin me ajettiin tämmöinen kokoontumisajo niin kuin Stratoksilla. Aivan mieletön tilaisuus. No joo. Siellä pääsee haistelemaan niitä vanhoja tuulia. Kyllä, ja soundia. Ja mekin olemme siellä olleet Teknavin kanssa kyllä kuvaamassa. Tiedämme kyllä, mistä on kysymys. Ensimmäinen kisa, kun sä ajoit Stratoksella, se oli se Sanremo-kilpailu 78, minkä sä voitit. Joo. Minkälainen voitto ja päänahka se oli sun uralle? Se oli hieno, koska se oli mun eka kisa ja kaikki ei odottanut mitään muuta kuin voittoa multa. Että mulla oli kyllä paine hirveä. Mutta se saatiin kotiin ja sitten siitä seuraava pari viikkoa niin mä ajettiin Italian ympäri ja se nimi on Giro d'Italia. Joo. Niin se voitettiin myös Stratoksella, mutta se oli rata-auto. Se oli tämmöinen silhuetti. Okei. 48 venttiilinen tämmöinen Stratos ja se oli siipiauto jo siihen aikaan ja hurja laite. Mutta komea peli. Kyllä. Stratoksella voitettiin 18 osakilpailua ja valmistajien MM-titteli 3 kertaa. Joo. Ja ne kovimmat nimet, muistatko 70-luvulta? Siis ketä ajoi Stratosta? Niin. Munari, Valdecoodi ja Pinto. Joo, ja muistatko, että Bernard Darniche? Bernard, joo, joka myöskin otti useita voittoja. Mutta Sandro Munari ja Stratos oli kova kaksikko. Joo, sen mä yritin Fiatilla, kun mä ajoin Mirafiorilla vastaan Sandro, niin mä yritin koko ajan Sandroa pudottaa. Joskus mä voitin, joskus en sitä. Mutta italialainen, se oli lyömätön. No se oli siellä lyömätön, kyllä. Kyllä. Ja Lampisen Simo ajoi myöskin Kyllä, Stratoksella. Simo ajoi. Mä en muista mitäkin. Varmaan Safari oli Simolla, minkä se osaa, joo. Muutama kilpailu Kyllä, jälleen kerran kyllä. Simo ohjaimissa. Pitääkö se huhu paikkansa, että Stratoksella ajoit Torinon tehtaalta kohti Sanremoa ja siellä on niitä pitkiä tunneleita? Joo. Ikkunat auki. Niin, Joo, kyllä. Kuuntelit vähän sieltä. Dinon soundia. Pistit vähän pienempää pykälää. Kyllä, eikä niin vähän. Koko ajan. Ja se oli mun uran yksi niitä isoja hetkiä. Joo. Täytyypä muuten Markko aina muistaa se, että miten tämä maailma muuttuu. Et silloin 78-luvulla sä olit kuitenkin yksi meidän kuuluisimmista suomalaisista ulkomailla. Niin. Miltä se elämä tuntui? Ei sitä ajatellut, silloin vaan mentiin eteenpäin ja haluttiin voittaa kilpailuja ja mentiin kilpailu kerrallaan kun oli yksi ajettu, taas seuraavaa keskityttiin jo. Se oli rankkaa aikaa. Etkä vaihtaisi päivääkään pois? Ei minuuttiikaan. Se oli hieno aika. Ai, kyllä ne on myöskin näitä minun lapsuuden ja nuoruuden vuosia, No niin, näitä on kiva aina muistella. Ja näitähän me aina muistellaan, sanotaanko ihan katsojillekin, että aina kun meillä on kuvaustauko, niin kyllä me auton sisällä aina muutama 80-luvun lanssia juttu tai joku muu aina muistellaan. Mutta meillähän on vielä täysin muistelematta tuo 80-luku, mutta siihen me päädytään varmaan katsoa joku toinen jakso No tässä. hyvä juttu. Joo, ei me kaikkea käydä läpi tässä. Ruvetaan pikkuhiljaa syömään ja kiittelemme jo tässä kohtaa yleisöä. Voitko sanoa muutaman sanan yleisölle? Arrivederci. No siinähän ne tärkeimmät varmaan taas kerran oli. Ja tässä kohtaa on sitten hyvä muistuttaa jälleen tästä meidän Italia-kilpailustamme. Tuolla
K-City Market Järvenpään ja Teknavin Instagram- ja Facebook-sivuilla on kilpailu, jossa sitten pääset kaverisi kanssa Italiaan, meidän kanssa Ferrari-kuvauksiin. Eli kannattaa vielä käydä klikkaamassa sieltä. Ja arvonta on sitten K-City Market Järvenpäässä keskiviikkona 19. päivä marraskuuta. Tulkaapa sinne sitten, katsotaan vaikka sieltä korista nousisi juuri sinun nimesi. Tällainen tällä kertaa. Noniin, Mitä seuraavaksi tehdään? syödään vähän. No se jälleen aika nimittäin. Seuraavaa jaksoa pukkaa jo ensi sunnuntaina, joten ei muuta kuin arrivederci ja ei muuta kuin Morjesta. lisää rauhallisia kilometrimääriä Suomen maanteillä. Tämä se on hyvä, kyllä tämmöinen soijakastikin tässä maukasta.